24H-juoksu on vähän erilainen tapa tehdä hyvää. Ota osaa, niin olet mukana tukemassa syrjäytymisvaarassa olevia lapsia ja nuoria. Jokainen juoksemasi kilometri tuo lisää euroja hyväntekeväisyyspottiin. Voit juosta vaikka vain 1 kilometrin tai sitten kokonaisen maratonin. Mun mielestä lasten ja nuorten syrjäytymisen ehkäisyn tulisi olla lähellä jokaisen sydäntä. Ilmoittaudu netissä ja osallistu syrjäytymisen vastaiseen taisteluun. Torilla on myös muuta ohjelmaa, Idols-voittajia, stand-upia ja hyvää meininkiä. Nähdään Laukon torilla!